No niin, 5-2 voitto, syyskierroksen avaus takana. Mitä mietteitä päällimmäisenä? Painokelvotonta. Painokelvotonta oikeastaan, että eihän tossa niinku... Toi toka jakso himmailu oli kyllä vähän liikaa jo, ei noin paljon voi kyllä löysää antaa. Vähän tulee kovempaa vastustaa, niin kyytiin saadaan pahasti. Niin, pari helppoa maalia siihen loppuun. Mutta eka jakso aika täydestä hallinnasta koko ajan. Onko tästä hyvä lähteä nyt ensi viikon matsiin sitten? Ei mun mielestä. Mun mielestä tästä on huono lähteä. Jos on mennyt puoleen toisinpäin, niin olisi hyvä lähteä. Silloin silleen jatketaan varmaan mihin jäätiin. Toivottavasti ei mene niin. Ei ollut mun mielestä oikeastaan montakaan hyvää asiaa tokalla jaksolla. Ehkä tuo Kelokasketeen urheiluruutumaali nyt oli ainoa hyviä puolia siinä. Ja no suunnilleen siinähän se oli. Mites tänäänkin oli aika vähän jätkiä mukana ja taas putos matkasta pois. Saadaanko lappu täyteen keskiviikkona, jos pelataan? Ei, kyllä me saadaan lappu täyteen. Kyllä sieltä tulee varmaan muutama takaisinkin päin taas. Mitä puhuttiin Kopis puoliajalla? 4-0 taulussa. Sen jälkeen totaalinen sulaminen tokalla jaksolla. Kyllä käsky kävi, että pannaan pallo liikkeelle, ettei tarvitse itse juosta liikkeelle, mutta en mä tiedä, että menikö se nyt helteen piikki, ettei sitäkään pystytty oikein toteuttamaan. Mites onnistujat tässä pelissä? No, nyt on nyt Toni 2 maalia ja 2 syöttöä. Aika hyvä sinällään puoliajan tulokseksi. Sitten Viitasen Allu oli mun mielestä hyvä laitapakki. Pelas vähän jalkakipeänä koko pitkän pelin. Nousi mukaan peliin ylöskin päin siinä ja se oli oikeastaan aika lailla siinä ne 2 mun mielestä. Millä teeseillä Korso kaatuu keskiviikkona, jos päästään pelaamaan? Työtä ja työtä. 3 kertaa töitä, ei se tule muuten ilman mitään sieltä. Hyvä, kiitos haastattelusta. Thanks.